Terve, mun nimi on Reima ja mä teen yleensä mun kanavalle kaikkea sarjakuvaan liittyvää kontenttia, niin kuin hienosti nykyään sanotaan. Tuli tässä männä viikolla 100 tilaajaa täyteen. Kiitos erittäin paljon kaikille tilaajille. On tulossa myöskin 100 tilaajan spesiaali. Näillä näkymin vähän ylimääräinen video, joka ei liity mitenkään näihin aikaisempiin muuten sitten mitenkään. Tällä kertaa palataan taas tähän vanhaan videosarjaan, jota mä oon tehnyt liittyen mun sarjakuvaprojektiin, joka käsittelee tällaista Venäjän ja Japanin sotaa ja Mannerheimia siellä sodassa. Tällainen alppari julkaistiin noin 1,5 vuotta sitten, Mantsuri ja Mannerheimin tulikaste. Ja nyt mä oon tekemässä kieliversioa tästä, vähän muunnettua versioa. Ja mulla tuli jo silloin noin 1,5 vuotta sitten tuli vähän sellainen into, että olisi kiva piirtää merisotaa, laivoja ja muuta. Ja tää muistetaan justiinsa tää Venäjän ja Japanin sota tuosta Tsushiman taistelusta. En toisaalta kyllä lähde sitä taistelua kuvittamaan, vaan sitten haluan piirtää ehkä sellaisia juttuja, mitkä jotenkin edes nyt linkittyisi Mannerheimiin. Ja tässä alussahan Mannerheim tapaa näitä merisotamiehiä Vladivostokissa ja he keskustelevat sitten siitä, miten tämä sota sai alkunsa. Venäläisillä on hieman huono onni siinä sodan alussa jo. Siellä heidän oma tällainen lippulaiva Petropavlovsk ajaa, olikohan se nyt peräti omaan miinaan, siellä Port Arthurin edustalla. Tässä videosarjan edellisessä jaksossa jo mä esittelin yhtä ruutua, mikä liittyy tähän Petropavlovskin uppoamiseen, mutta mä sain sen nyt väritettyä vihdoin viimein. Mä oon myöskin saanut väritettyä koko tämän kohtauksen, eli siitä tulee aukeaman mittainen kohtaus, paljon laivoja. Yhden laivan kapteeni Rudnev on pääosassa. Tämä Rudnevin varjaklaiva oli myöskin esiintynyt jo tässä kirjassa yhdessä ruudussa, mutta nyt siitä tulee useampi ruutu ja tuossa näette nyt sitten ton yhden ruudun kehitystä. Mä löysin hyviä referenssejä tästä laivasta nyt sitten todella paljon myöhässä, ne on itse asiassa nyt ilmestynytkin tonne verkkoon vasta sitten paljon sen jälkeen, kun mä aloitin tekemään tätä kirjaa. Voisi sanoa, että mulla on ollut aika paljon tällaista kikkailua ja säätämistä tämän kohtauksen kanssa ja tämän näiden laivojen piirtämisen kanssa. Osittain se liittyy siihen, että mä sain uuden tuollaisen piirtonäytön, jota mä sitten olen opetellut tässä samalla käyttämään. Ja siitä onkin nyt tulossa sitten pari videoa, mutta mä en niitä nyt liitä tähän samaan, koska siitä tulisi liian pitkä ja ne on muutenkin aika pitkäpiimäistä katsottavaa. Kiinnostaa ehkä eniten niitä, jotka itse piirtää tai käyttää tuota Clip Studio-ohjelmaa. Jo silloin keväällä 1,5 vuotta sitten mä ihan fiilistelin tätä laiva-aihetta sillä, että mä piirtelin noita sotalaivoja sanaristikoihin, jota mä kuvitan työkseni ja tässä muutamia esimerkkejä niistä. Yksi juttu, mikä tuossa tuon uuden piirtonäytön kanssa on tullut myöskin noussut esiin, on se, miten kiva on muokata sitten vielä koneella noita piirroksia sitten vielä jälkikäteen. Tässä näette nyt vähän esimerkkiä siitä, miten minkälainen oli mulla ensimmäinen luonnos tästä yhdestä ruudusta. Ja sitten tussattuna kynällä sama ruutu. Ja sitten vielä se, miten mä oon korjaillut tai viimeistellyt sitä tuossa koneessa. Kyllähän totta kai mä tuolla piirtopädilläkin tai tuolla piirtoalustalla, mikä mulla vanhempi oli, niin se mä oon silläkin tehnyt. Mutta että tuolla piirtonäytöllä se korjailu on vielä oikeastaan mukavampaa. Ja se johtaa kenties sitten siihen, että se ruutujen ja sivujen valmistuminen kestää vielä kauemmin, koska innostuu sitten siitä tekemisestä niin paljon tai siitä piirtämisestä. Itse asiassa tuolla piirtonäytöllä värittäminen, kun pystyy käyttämään sellaisia rentoja vetoja, niin se on oikeastaan yhtä mukavaa kuin jollain markkereilla, mutta sitten siinä on tietenkin erona vielä se, että sä pystyt mitätöimään sen sun edellisen vedon, jos se menee pilalle ja niinpä tulee sitten hiottua aika viimeisen päälle kaikki ne. Loputtomasti pystyy korjailemaan ja hioon sitä sekä sitä jälkeen että sitten sitä ilmaisua tai sitä ideaa, mikä siitä ruudusta on. Näillä näkymin olen tosiaan tyytyväinen tähän investointiin piirtonäyttöön. Siitä riittää varmasti juttua vielä tulevassa. Vasta nyt kun mä oon käyttänyt sitä pidemmän aikaa, niin on järkevää lähteä purkamaan näitä ajatuksia ja sitä prosessia, mitä kaikkea mä oon oppinut ja minkälaisia ajatuksia mulla on siitä sen piirtonäytön käytöstä. Tällainen tässäpä nämä kuulumiset tältä erää. Seuraavaksi tässä Mannerheim-sarjakuvassa mä aion tehdä taas tuttua kasakkameininkiä, eli hevossotaa niin sanotusti.
Ja siitä mahdollisesti raportoidaan sitten, jos aihetta löytyy, ja kyllähän sitä varmaan löytyy. Seuraavaan kertaan, moikka moi! Taas piirtämään kasakoita. Kasakoista, eli täytyy piirtää tai saa piirtää hevosia. Hevostelusotaa, eli nämä kasakat ratsastaa ja